taas mennään. Tommonen valtava maapenkka. Tuolla alapuolella niin siellä on vähän vielä isompi puotos ja siellä on reikä ja todennäköisesti siellä on supit, mutta varmistetaan koiralla, kun iltayöstä olleet liikkeellä ja tämmönen hutu on tullut lunta ja noista ei saa siellä milloin ne on mennyt, niin se on monessa kohtaa mennyt ees takaisin. Taas takaisin, niin katsotaan tuo reikä koiralla, että onko siellä mitään. Mitäs mieltä salamaa? Ai siellä päin olisi. Ei oo siellä ketään. Katsotaan onko siellä. No niin. Siinä. Reikä on tuolla alhaalla runtissa ja tämmönen maakeko, että voi olla aika mahdottomuus kaivaa, mutta on se koira siellä joskus käynyt eikä mulla silloin tutkaa ollut mukana. Että kävi siellä haukkumassa ja tulee poiskin sieltä. Että katsotaan mitä tapahtuu. Käypä Salama katsomassa. Joo. Siellä sitä ollaan. Ei tässä mitään muuta toivoa, kun elukat tulee sitä omiin jalkoneen ulos. Koira ei olisi tuluppana eessä ja joku hermostus tai toinen niistä siihen haukkumiseen. Vähän käy semmonen kylmän kosteen viima tähän päälle. Mitäs laski? Se on siellä ja ei muuta kuin ootellaan. Joo, eka puoli tuntia on tässä mennyt. Ei mitään uutta itärintamalta. Tässä kun ei kuin yksi reikä, niin reikä on tuolla missä tuossa kohdalla missä piipun pää on. Niin tahaulikko valmiiksi, että siitä ei tarvitse kun puoli supia tulla ulos, niin silloin jyrähtää, että se ei ensimmäisenä ehkä vilkaise tänne ylös, jos käy semmonen tuuri, että se tulee. Mutta mun veikkaus, että sieltä tulee ensimmäisenä koira ja koira kun tulee ulos, niin mä hyppään tolle puolelle maakasaan ja se tulee käymään luona, niin mä otan sen kiinni. Ei mitään toivoa odota kaivaa tässä. Kivistä ja kannoista tehty tämmönen. Eikä mitään järkeä. Kun on uutta lunta, niin nää lähtee illalla tai yöllä tältä liikkeelle. Ei ne tänne takaisin enää tule. Voihan ne mennä vielä vaikeampaa, mutta se on pääasia, että on porukka löytynyt ja tietää missä ne on. Että nytkin on 3 päivää haiskeltu ja haarukoitu. Ja se aika, että tiedetään missä ne elukat on, niin se on paljon, että ei tarvi ajella eikä hiihellä eikä juosta. Joo, munat pataa. Koira on se 3 tuntia ja tuli käymään ulkona ja hyppäs syliin tossa, niin turha meidän on siellä yrittää sen kummemmin, kun 3,8 metriä on lähimmillään, mistä sitten ruveta kaivaa. Ei oo yksin minkäänlaista järkeä. Tullaan illalla käymään, kun saadaan yövuoro tai tuo iltavuoro lusittua. Tullaan sen jälkeen käymään ja katsotaan sitten lisää, että onko aihetta. Se on moro. No niin. Tossa oli päivällä se maapenkka, missä tuo koira on sen 3 tuntia. Mä kävin asentamassa siihen riistakameraan, että elukat tulee ulos ja mahdollisesti ihmisten ajoissa. Kello on 23.08, niin 12 minuuttia sitten tuli kuva supinnaamasta, kun se kömpii ulos sieltä. Niin Salamalla 2 pantaa kaulassa. Ollaan Isontien lähellä. Mahdollisesti voivat tulla siihen tielle, niin päivitysvälit pienelleen ja luolapanta kanssa. Suurin piirtein on suunta. Saa nähdä onko oikeassa semmoiseen valtavaan kivilouhikkoon, joka on noin 600-700 metriä, niin ehkä menevät sinne. Ne oli käynyt siellä eilisvyönä. Mutta
Katsotaan miten meidän käy. Se on keskushyökkäjästä kiinni, saako ne, tai kerkiskö ne sinne, lähtikö ne sinne päin. Mutta en tiedä. Tossa on toiset elukat tukottu. Maapesään löytyi semmonen uusi paikka. 4 reikää, niin ne on tukottu sinne. Aamulla on kello 5 soinnussa, pitäisi lähteä sinne. Kello on nyt sen 10 eli 11, että saa nähdä, jos tässä menee myöhään, niin jää aamulla lähtemättä. Tämmöstä tää on, kun meinaa suurimman osa mitä vaan, taikka kaikki mitkä liikkuu näin keväällä meinaa saada pois, niin tälleen se on lähettävää. Ei jäädä oottelemaan mitään päivän näköä. Koira ei tarvitse mitään ohtavaloja, että se osaa mennä pimeissäkin. Pidetään peukku. Yes. Tuore supieläki siinä. Ei mennä sinne reikään. Ei. Se on kielletty se. Sinne ei mennä. Minä seison täällä. No niin, nyt on koira pienen suosittelun jälkeen niin lähti niille jäljille. Ei millään mennyt tajuta, että ei sinne reikää, mutta se nyt on tukottu, niin sit se hoksasta heinähän ulkona. Ja vähän haukattelen noille jäljille, että katsotaan mistä ne löytyy. Löytyykö ollenkaan. No niin. Siellä sitä ollaan. Huhhuh. Pidetään peukkuja taas naaras. Sais mun puolesta se uros vaikka juostakin. Se lähtee kuitenkin muille maille haiskeleen narttuja. Vielä tähän aikaan vuodesta. Vetää rassit suoraksi. Tässä on ensiarvoisen tärkeää tämmöisessä paikassa, kun yksin tuut iltapimeellä, kello on 12 yöllä, niin rassit on suorassa, että kun vähänkin karvoja näkyy, niin saat heti kiinni siihen ja pääset lopettaa. Katsotaan miten meidän käy. Tämmöstä tää on pahimmillaan ja parhaimmillaan. No niin. Menee peli jännäksi. Todennäköisesti tosta reiästä kun rassasin, niin selän takana reikä ja koira tuli ulos ja hakee nyt tuosta ulkoa ja todennäköisesti supi otti ja lähti. Mutta eihän se, tuossa on ainoa vaara tuo iso tie, kun se on 150 metriä matkaa, se yrittää siitä yli. Tuossa on toinen samanlainen louhikko vähän matkan päässä. Ja pidetään peukkuja, että se sinne, se on vielä toivottavampi paikka kuin tämä. Niin. Katsotaan mihinkä se tosta menee. Ei jää vaan auto alla. Millään muulla on mitään väliä. No niin, nyt ollaan seuraavassa kivirauniossa, joka on... Tässä on 3 semmoista raunia, niin tää on kaikista pahin. Mutta ei vielä luovuteta. Kun se tostakin kerran lähti, mä uskon, että se lähtee liikkeelle, niin mennään tonne seuraavaan ja katsotaan mitä siinä tapahtuu. Mä viime talvena kävin siellä ja siellä oli supit, mutta se nyt välillä tuli auto hakeen lähemmäksi. Ja lähdetään kokeilemaan sieltäkin, että miten meidän käy. Jos ei me tuota saada, niin sitten katsotaan, että lähdetäänkö sen toisen perään, kun tänne päin ei tullut kuin 1. Katsotaan. No niin, seuraava kivikas. Rassit suoraksi. Sitten tonne alle ja katsotaan. No niin, kello 5:06 aamulla ja puoli tuntia sitten lähti toinen supi sieltä eiliseltä pesäpaikalta. Ja sen perään lasken koira ja kaveri tulee siihen, missä oltiin yöllä siinä kivikasalla ja käy tarkistamassa sen, että onko se elukka lähtenyt sieltä. Ja toinen syy minkä takia, vaikka se ei olisi lähtenyt tai on, mutta tekee vielä tuoreet jäljet siihen pesäympäristöön tai sen kivikasan ympäristöön, ettei tämä nyt lähtevä kaveri ainakaan mene sinne. Siihen tulee tuoreet ihmisiä ja nyt katsotaan mitä päivä tuo tullessa, että joko niistä päästäisiin niistä kolloista eroon vai vieläkö ne meitä juoksut. Yes. Niinhän siinä pääsi käymään, että supit piti nahkansa ja se yöllä mikä karkas siitä toisestakin kivikasasta, niin se oli tehnyt semmosen
noin 1,5 kilometrin siirtymän ja mennyt semmoisen teollisuusalueen ajan sisäpuolelle ja sehän nyt tietysti jäljitys loppui siihen. Piti nahkansa. Mutta se mikä lähti aamulla sitten, minkä perään mä lähdin siinä autossa sanoin sitä, että lähti silloin aamulla liikkeelle, niin oli sekin tehnyt noin 2 kilometrin siirtymä, lähti ihan eri suuntaan ja kaikkien vaiheen jälkeen niin kuin se oli selvitetty, se keli lässähti tosi pahasti. Ja ennen kuin se oli kaikkinensa selvitetty, niin se meni semmoisen riihen alle. Ja siinä vaiheessa kello rupesi olemaan iltapäivän puolella ja mun oli lähdettävä töihin. Ja seuraavana yönä se, mikä meni sinne riihen alle, niin tuli siihen lähtöpaikalle, siihen maapenkalle hyvin lähelle ja lähti tuulen alapuolelta haakkuroimaan niitä silloin yöllä, mikä oli mun eessä sen ja koira eessä oli sillä kivikasassa, niin sen jälkiä. Ja hyvin lähelle oli jäljitettynä sitten tää riihen alta lähtenyt, että se oli hyvin lähellä ja kun jäljitys päättyi, niin sitä toista, joka meni sinne aitojen alapuolelle. Että supit piti nahkansa ja nyt se toivottavasti tulevat jossain kalasyötillä käymään. Niitä on useammassa paikassa ja siinä on semmonen 1500 hehtaarin alue, niin se on ainut porukka. Siinä on pari yksinäistä ja tämä, että sitten kun nämä sais pois, niin sitten olisi niinku hyvä. Mutta on tässä vielä kautta jäljellä, mutta tosta kun ei saatu mitään, siinä monenlaista tapahtui ja touhuttiin, mutta siitä ei elukoita saatu, niin katsotaan tässä semmonen, ne jotka nyt oli sitten tukottuna ja nekin oli semmoisella noin 5-10 senttiä vahvoilla metriä pitkillä tuoreilla puilla tukottu, että ne oli vähän niin kuin marjat olisi käynyt siellä poimimassa, niin katsotaan semmonen välipala supit tähän loppuun sitten. Se on moro. Joo, nyt oli tämmönen uusi paikka, missä on 4 reikää. Tossa on reikä, tuolla on reikä, tuolla on 2 reikää. Juniori on taas mukana matkassa ja keskushyökkäjä. Katsotaan mitä sieltä löytyy. Löytyykö yhtään mitään. Tämmönen. Ehkä joutuu vähän kaivuun hommiin. Mutta siihen se mönki. Sinne meni reikään ja katsotaan mitä rupeaa tapahtumaan. Mitä sinne kädellä sortuu? Hyvin tehty luukku kuusen oksista. Voi kun on lapion väärällä puolella. Voi. Voi. Ei kosketa Salana, ei. Siinä sitä taas ollaan. Siinä on ilves ollut yöllä liikkeellä. Käynyt pesään tarkistamassa, että onko siellä elukat. Ei Salama enää, mutta ei. Koirakin on pikkusen rapainen, mutta se oli semmonen tarina.